tykkää suklaata. 5-vuotias Anton Salonen pitää suklaajäätelöstä ja jalkapallosta. Tietämättään ja tahtomattaan kokemäkeläinen esikoululainen on joutunut pääosaan raskaan sarjan ulkopoliittisessa kädenväännössä Suomen ja Venäjän välillä. Mä olen hakenut poikani Venäjältä Suomeen, synnyin maahansa, missä hän syntyi. Ja siitä tuli näin valtava maailmanlaajuinen operaatio. Venäläisen äidin ja suomalaisen isän yksityinen kiista kasvoi valtioiden väliseksi diplomaattiseksi kriisiksi toukokuussa, kun Suomen Pietarin pääkonsulaatin konsuli kyyditsi äitinsä Venäjälle sieppaamman Antonin ja tämän isän Paavo Salosen diplomaattisen koskemattomuuden turvin autonsa tavaratilassa Suomeen. Venäjä teki sen mahdottomaksi enää tulla millään muulla pois sieltä. Niin se oli pakko tehdä tällä. Jos se sitä ei olisi tehty, minun olisi tällä hetkellä todennäköisesti olisin ollut Venäjällä vankilassa ja Antoni loppuelämänsä tie missä. Että tämä oli ainoa keino. Suomen ulkoministeriö yritti viime huhtikuussa selvittää useiden viikkojen ajan, miksei Antonia päästetty Venäjältä, vaikka 2 sikäläistä tuomioistuinta oli vahvistanut Antonin Suomen kansalaisuuden ja isän yksinhuoltajuuden. Ulkoministeriön mukaan neuvotteluja oli useita, mutta syytä ei kerrottu. Mahdollinen selitys Antonin matkan katkeamiseen saatiin yllättävältä taholta viime viikolla. Venäläisten oikeuksia Suomessa ja Baltiassa raivokkaasti puolustava dosentti Johan Beckman lähetti 45 minuuttia ohjelman toimitukseen hallussaan olevan Venäjän turvallisuuspalvelun FSB:n salaisen asiakirjan. Sen mukaan pieni Anton olisi asetettu turvallisuuspalvelun toimesta maastaviemiskieltoon Venäjällä jo kesällä 2008. Mikäli asiakirja on aito, matka tyssäsi rajalle, koska Venäjän rajavartiolaitos toimii entisen KGB:n, nykyisen FSB:n alaisuudessa. Toimitimme asiakirjan ulkoministeriön arvioitavaksi. Onko tämä asiakirja ulkoministeriön mielestä aito, eli onko se peräisin FSB:stä? No siitä meillä ei ole minkäänlaista tietoa, että en tiedä, onko se aito. Mutta jos tämä asiakirja on peräisin FSB:stä, niin miksi se haluaisi puuttua Anton pojan tapaukseen, jos siitä on olemassa venäläisten oikeusistuinten yhdensuuntaiset päätökset? No sitä asiaa pitää varmaan kysyä, jos se asiakirja aito on, niin siltä viranomaiselta, joka sen asiakirjan on antanut. Että mä en osaa siihen sanoa sitten mitään. Näin kuuluu ulkoministeriön virallinen kanta. Ministeriön diplomaattilähde vahvistaa kuitenkin, että kyseessä on aito turvallisuuspalvelun asiakirja. Simo Pietiläinen voi mennä kirkkoon, että voitte mennä asianajajaksi. Että mitä te FSB:n asiakirjan MTV:lle toimittanut oikeussosiologian ja kriminologian dosentti Johan Beckman paisuttaa Antonin tapausta joukkotiedottamisella yhä suurempiin mittasuhteisiin. Anton vetoisen propagandasodan nokkamies muokkaa lapsikaappauksesta ja vapaudenriistosta juuri syytteet saaneesta Antonin äidistä Rimma Salosesta kaikin keinoin todistetta suomalaisten venäläisvastaisuudesta. Rimma Salonen on joutunut tällaisen rasistisen sorron kohteeksi ja toi nimenomaan Suomen oikeusjärjestelmän ongelma. Beckmanin kutsusta Suomessa on vierailut alkusyksystä ennen näkemätön määrä venäläistä valtamediaa. Useat eri TV-ryhmät ja sanomalehdet ovat seuranneet Antonin äidin edesottamuksia oikeussalissa ja sen ulkopuolella. Tämä on globaali tämä Anton Salosen tämä diplomaattinen skandaali. Se on globaali kysymys, josta keskustellaan ympäri maailmaa. Jopa kauko-idässäkin keskustellaan siitä. Vietnamissa jossain lehdessä oli tästä iso juttuja. Beckman on usein nähty vieras Moskovassa. Hän esiintyy tiuhaan venäläisissä tiedotusvälineissä asiantuntijan roolissa venäläisten asemasta ja kohtelusta Virossa sekä Suomessa. Minulle soittavat kaikki Venäjän tiedotusvälineet, valehtelematta kaikki soittavat minulle ja kerron vastaan heille kysymyksiin. En voi estää heitä soittamasta minulle. Äiti on, Antonin äiti on hänelle sivuseikka, että tuo, hänellä on vain tarkoitus lietsoa eripura Suomen. Suomen ja Venäjän välille. Hän käyttää tätä pienen Antonin asiaa hyväksi, että lietsoo vihaa Suomen ja Venäjän välillä. Tämä on tosi. Johan Beckman kertoo olevansa Suomeen ja Baltian maihin synnytetyn antifasistisen liikkeen veturi. Vajaan 100 hengen aktivistijoukko haluaa kumota vääriksi väittämiään lännessä vallitsevia historian tulkintoja. Aktivistit eivät tunnusta Stalinin hirmuhallintoa, eivätkä Baltian maiden miehitystä.
Heidän mukaansa sotasyyllisten kunniaa ei ole syytä palauttaa, eikä Risto Rytiä tarvetta kunnioittaa. Se on hyvin tyypillinen asia kaikille antifasisteille, että heitä pidetään Moskovan agentteina. Se on ihan tyypillistä. Sitä tapahtuu joka puolella ja se on arkipäivää niin kuin kuulla näitä väitteitä. Se oli kyllä Aleksanteri ensimmäinen, kun antoi autonomia. Tämä on Aleksanteri toinen. Ei se mitään. Tämä on hieno patsas. Beckman ihailee Neuvostoliittoa ja kaipaa autonomian aikaa. Tietysti silloin, kun Suomi oli autonomisena osana Venäjää, niin meidän oli ihan hyvä silloin. Että meidän kaikki valtiolliset instituutiot luotiin silloin ja se oli tietysti hyvä aikaa Suomelle. Voi olla, että se oli parasta aikaa. Ihan niin kuin Kekkosen aika oli parasta aikaa. Miten Juhan Beckman sai haltuunsa Venäjän turvallisuuspalvelun salaisen asiakirjan? Hän itse sanoo löytäneensä sen Antonin äidin Rimma Salosen mapista. Kuka toimintaasi rahoittaa? No, tämä on ihan vapaaehtoistyötä, tämä antifasistien toiminta. Että tästä ei saa palkkaa. Mistä saat toimeentulosi? Toimeentulo. No, mulla on opetustyötä jonkin verran ja sitten satunnaisia apurahatuloja ja sitten on myös pääomatuloja jonkin verran ollut aikaisemmin. Sillä tavalla. Tietysti lainaakin on aika paljon. Beckmanilla on dosentuurit Helsingin, Turun ja Joensuun yliopistoissa. Käytännössä dosentin asiantuntemus on kutistunut lähinnä musteeksi paperille. Työtehtävät ovat olleet olemattomia. Tässä koko jupakassani häädi liian paljon ulkopuolisia ihmisiä, mihin tämä asia ei kuulu yhtään heille. Ja se neuvoo tämän vielä enemmän seottaneen, mitä tämä kuuluisi olla. Että tämä kuuluisi ainoastaan minulle, Antonin äitille, ei kellään muulle.